Itse mä menin jo vähän yhden asti. Joo, tänne. Ai piru! Tää on.
Pysy. Täällä. Sinä! Hieno lyönti! Kello tikittää. Itse mä jalattiin yhtä. Hyvä se. Paska. Jalattiin. Täällä. Hyvä on. Täällä. Ei nyt ole lousus. Ei voi jatketa. Tää. Joo. Hyvä. Ei vitsi! Se oli hyvä. On hieno lyönti. Minä! Hyvin sai kelpaa. Hyvä. Hyvä vaihto. Just tonne voi olla. Hieno. Pasi katsoa, että aurinko tulee hyvin ja silleen. Joo. Sinä! Thank you.
Minä. Tässä. Joo. Kunne! Kunne! Hyvä. Minä! Ei oo turvista. Hyvä. Kori oli. Oikea lukee, koska se on. Mihin se meni? Hyvä. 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 Oli hieno. Oli hieno lyö. Oli niinku forsipajakko. Oli, se oli tommonen. Jeeko. Voi anteeksi. Ei mitään. Hyvä. Oiso. 24. Taas kolme nyt. Joo. Se ei taas vai. Joo. Yli. Yeah, this is
oli hieno. Vale. Kun! Sinä! Täällä. Vähän taistelumakua viimeksi. Kiitos. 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 Kiitos.